Morjesta, morjesta vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Scope ja tänään mä ajattelin esitellä teille vähän mitä mä ostin Sembaloista, eli alennusmyynnästä, mitä on tuolla kauppakeskus Sellussa. Tämä ei ole siis sponsoroitu heidän kanssa, mutta kumminkin mä ajattelin tehdä tällaisen videon vaan ihan uivoksi, koska mä oon aika paljon huomannut, että porukka tekee tällaisia, että esittelee heidän ostoksiaan, kun on käynyt shoppailemassa tai tällaista. Mä huomasin, että se oli alennuksia, se oli ihan perusalennuksia. Ei mitään ihmeellisiä, mutta kumminkin oli jotakin, että löysi jotain uutta. Ja tässä ihan kaikki juttuja, mitä mä olin ostanut, että jotkut ei ole vielä edes tullut, koska mä olin ostanut uuden Nikein kengät ja odotin niitä, että olisi tullut, niin mä olisin voinut laittaa tähän videolle, mutta mun kärsivällisyys ei enää kestänyt, joten mä oon ottanut viikko ja heille ei ole vielä tullut, mutta mä näytän teille kaikkea, mitä kaikkea täältä pusseista sitten tulee. Okei, siinä on paketti. Okei, siinä on sitten kauluspaita, se on vähän nyt rypistynyt tuolla. Scopeille uusi reppu. Reppu peppu pitää olla. Pitää olla. Mä tykkään tosta ihan sikapaloa, ihan törkeä makea. Sitten tuolla on jotain apteekista, jotain pientä. Ihan turhaa tähän videoon lisätä, mutta kumminkin tiedätte vaan. No niin, mä sain nyt lajiteltua tämän paidan. Tähän oli vähän hankalaa nyt tuolla yhdellä kädellä, joten mä laitoin nyt kameran pikkaseksi aikaa pois. Tällaisen hienon paidan mä löysin kyllä. Tää on mun mielestä aika siistiä materiaalia. Tää tuntuu tosi kivalta. Että tässä on tämmösi niinku, mitä tää voi sanoa? Tämmösi vähän niinku jännä, vähän niinku tämmönen, mitä voi sanoa? Mä tiedän, mutta mä tykkäsin tästä tosi paljon. Ja tää oli kans niinku jotenkin törkeä makea. Mä olin pakko hommaa tätä. Tää on just tämmönen tosi siisti, että on tälleen takaa vähän pitempi ja edes vähän lyhyempi. Tässä tällaisia niinku erilaisia niinku juttuja. Mitä ikinä onkaan. Mä oon huono esittelemään heidän vaatteet oikeesti, mut vitsi oikeesti olisi sikasesti saada ihan törkeästi vaatteet nyt kesältä, koska mulla on niin paljon kaikkia vaatteita mun kaapittajana. Pitäis niinku heittää paljon vekejä tälleen näin kulunut ja näin. Sitten täällä löytyi vähän lisää. Mä olin käynyt tuossa New Yorkerissa, ostanin itselleni uudet housut, mitä mä oon tyytyväinen tosi paljon. Mä tajusin äsken, että mulla on hitto. Nyt mä taisin mokaa. Oh shit. Mun piti ostaa mustat. Mut sit mä ostinkin samanväriset kuin nää Nike. Ja näissä on samalla näin tämmönen taskujuttu. Että on tällainen pitkä, että oikeesti siis tää tasku tällä erillisellä niinku avaimille ja sit muuten tämmönen tosi pitkä tää. Joten siitä mä tykkään, eli tässä molemmissa puolissa. Mut mä nyt hommasin noin, koska nää on vähän kulunut. Mä en tiedä minkä takia ne on kulunut tosi paljon, mut nää on hyvä matskuu. Niin nääkin oli kans tosi hyvä matskuu. Tuntuu aika samalta. Tää tuntuu vähän pehmeämmältä, en mä osaa sanoa, mut kumminkin oli törkeä hyvä. Ja mä ajattelin, no mä nyt ostan tommoset. Yleensä tavallisesti mä en mitään niinku lökäreitä käytä kauheasti. No ei, vitsi käytän koko aika. Ja sit mä ostin tämmösen niinku kans tämmösen takin, mikä on mun mielestä aika törkeä jees. Tää on tämmönen bomber takki. Kun oli kaikki niinku alennuksessa, mitä tää maksoi 30, tää oli 50. Mulla oli 30€ lahjakortti yhdeltä henkilöltä. On saanut kauan aikaa sitten. Joululahjaksi taisiko olla ja en ollut käyttänyt sitten sitä. Mä oon vähän huono näiden alennuskuponkien kanssa, tai alennuskupojen kanssa hyvä, mutta lahjakorttien kanssa vähän huono. Nyt mä käytin kanssa sellon jonkun 20€ lahjakortin, mitä mä olin sanonut kavereilta. Sitten mä olin kanssa ostanut purkkaa ja sitä case-sponsoritus, jotenkin mä peitin tuon tuohon, mutta varmaan tiedät mitä purkkaa toi on, mutta kumminkin ostin purkkaa kanssa. Sitten mä ostin tuommoisen T-paidan, toisen T-paidan, kauluspaidan, repun ja sit Jack and Jonesista mä olin saanut hirveästi kerättyä pisteitä mun käyttäjälle, niin näköjään sitten sain jonkun pienen palkinnon kuulemma. Ja tällainen, katsotaan mitäs täältä nyt löytyy. Tänne kun huomasin kaupassa, että täällä oli joku pieni muki, mutta mä en tiedä minkälainen muki tää on. Siis mä oikeesti tykkään kerää hirveästi mukeja, mutta mulla on oikeesti kerrottu. Mä en koskaan ostanut tällaista niin mukia, tämmöstä niin metallista. Don't panic, pick me up. Nyt tuossa on tommonen niin hymynaamat. Tai just jos sä oot niinku vasen, oikea kätinen, niin sitten tää on niinku hyvä. Nyt kun mä oon vasen kätinen, mut kyllä mä nyt juon oikealkin kädellä, ettei se mikään ongelma. Aina jos sä juot näin, niin sä hymyilet jollekin samalla. Aika hyvä, tätä ei voi laittaa mikroa vaan, sit se on vaan sit semmonen juttu, että se vaan kabum! Joo. No tää toi on roskikseen. Hyvin meni taas. Jep. Mut joo, voitais kokeilla nyt noita mun päällä, että miten nää näyttää. Mulla on siis ollut kengätkin, mutta kun mä en saanut tähän videolle, mä voin näyttää teille netistä ne nyt. Tässä on meikän ne kengät, mitä mä hommasin. Et nää on ihan törkeä jees, sitäkin ei oo sponsoroitu kaupan käskenin kanssa, mistä mä oon ostanut ne. Mut anyways, nää oli niin törkeä makea, että mulla oli niin pakko saada oikeesti nää. Ja muutenkin mä halusin uusia kenkiä. Mä ostin jotkut halvat joskus New Yorkerista 30, eli mä ajattelin, että mä hommaan tällaista. Mä sain näistä alennusta kanssa.
oliko 25%. Yleensä tässä kaupassa on kyllä aika usein näitä alennuksia. Mä aina kyttään alennuksia. Mutta anyways, kyllä tällaiset mä hommasin. Nää on ihan tärkeä makeet. Ja hieno juttu, kun mä hommasin nää sieltä kaupasta. Ei vitsi, noin niin valkoiset tosti niin. Jeesui, että naikki. Niin tota noin, mä sain sen mukana tällaisen niinku sneaker cleaning. Tää on ihan törkeä jees. Saa tällaiset, jos ostaa sieltä kaupasta niitä kenkiä. Tai tällaista näin mä ymmärsin, mikä oli ihan sika jees. Mut joo, tämmönen hieno pikku muki ja reppu ja tollasta ja takkia. Laitetaan nyt noita päälle. Ai niin joo, mitä täällä oli? Täällä oli vaan tota noin arpilaastari, että jos ketäkin kiinnostaa, niin mä voin laittaa se vaikka selkään ja näyttää teille, jos teille kiinnostaa. En mä nyt oikeesti. Niin ja yleensäkin noista kengistä tai yleensäkin näistä niinku jutuista, mitä mä näytän niinku YouTubessa, niin katsotaan seuraa meikää Snapchatissa, niin näet tota noin, mulla noin kengät päällä. Hei, just haluttiin nähdä joskus noin kengät, mitä näyttää, niin menkää seuraa Snapissa scope. No niin, tällainen tää meikän T-paita, että on kyllä mun mielestä ihan sikajesta täällä niinku takapäin, niinku vähän pitempi. Aika paljonkin tälleen, mä tykkään just tällaisista, menee tälleen. Täällä on niinku just tälleen leikattu tällä aika hienosti. Et meikän maku ihan sika jees ja muutenkin nää housut on ihan törkeä hyvät. Nää tuntuu tosi pehmeältä. Nää taskutkin on just tämmöset niinku pitkät. Mä tykkään just pitkistä taskuista, varsinkin jos sen on vetskari. Niin menee tänne ihan alas asti ja ylös asti, että ne mahtuu vaikka joku juomapullo. En tiedä. Ja sit tota noin, kyllä tää tuntuu ihan hyvältä. Hyvän laatuiselta vaikuttamaan. Maksaa 50 tota noin. Niin. Hashtagin sponsoroitu. Ei mainitsi kaupan nimeä. Kumminkin mainitsi jossain kohtaa. Ihan törkeä jees. Kokeillaan nyt toista teepaitaa. Tää tuntuu kivalta. Hei vitsi. Tätä mä ajattelin varmaan ehkä pitää tänään. Noniin, tällainen tää toinen teepaita on. Tää on aika jees. Tuossa on tommonen niinku vetskari. Tääkin just tämmönen aika freshi oikeesti. Tää on tämmönen tosi hyvin hengittävä ja tää tuntuu kivalta päällä. Ja näyttää hyvältä. Tää on just silleen niinku, että tää on just takaa paljon pitempi. Mikä on ihan törkeä jees. Meikän makuu justiin. Ei ainakaan tuu mikään napulipai tuli tästä näin. Ja tää on joku S-koko ja tää on ihan sika jees. Tää on takki pehmeä vaikka. Tällainen tää takki on. Mäkin tykkäänkö tästä. Joo. Tällainen tää takki on. Tää on mun mielestä ihan tärkeä jees. Et tää on just tämmönen perus. Ainut huono puoli on tässä se, että tää on vihreä. Tumman vihreä täältä näin. Mä en tykkää yhtään silleen vihreästä, mutta tää nyt on tämmönen perus S-koko. Törkeä S-bomberi. Tälleen näin. Ihan kiva oloiset nää taskutkin mä kokeilin sun kaupassa. Näissä on just tosi hyvä toi nappi tossa noin, niin hyvin pysyy kamat tuolla noin. Ja tää on joku tämmönen ihan perustakki, vaan totta vaikka huppari. Ja sitten kun tulee hyvä tota, noin justiin syksyyn ja kevääseen, huppari vaan tonne alle. Et tässä ei ainakaan onneksi huppariin, niin huppua. Niin ei tarvii laittaa kaksi tyhmänä päälle. Kaksi huppua. Mut joo. Aika jees. Not bad. Mut tämmösen luukki mä en kyllä lähtis mihinkään. En mä tää enää kyllä sovi tälle. Tää on niin fresh ja tää on niinku niin jotain. Cool meinki. Ja tässä on tota noin sitten tämä reppu. Mikä on mun mielestä aika törkeä makea. Et kun mä oon ostanut niitä sieltä kaupasta näitä, niin ne on kyllä se mennyt rikki nää vetskarit. Mut toivotaan nyt, että tää niinku pysyis tehjänä. Mä hommasin tää sen takia, koska mä halusin varata itselleni toisen repun. Ja tähän mahtuu sitten varmaan läppäri. Mä nyt tiedän tuosta läppäristä mahtuuks toi, mutta tälleen näin. Tuossa on hyvin tilaa, näyttää kivalta. Täällä ei mitään pehmustetta, mutta tässä on niinku tämmöset aikakunnon pehmusteet. Tuntuu aika kivalta. Tuos laittaa tätä päälle ja näyttää, miksi se näyttää selässä. Tuohon mahtuu sitten juomapullot. Joo, tässä nyt on tämä. Reppu näyttää hyvältä. Tämmönen koro, reipas kollainen, skoppi 20V. Hashtag, minä lähden kouluun nyt, moikka äiti, moi moi! Laitetaan sitten vielä tuota noita kauluspaita. Yes, yes. Pitikään sanoa, että tässä tuota noita takissa on vielä tommonen, kans tommonen tasku, että sä voit laittaa tonne vaikka juomupullon tai mitä nyt ikinä voit laittaakaan mahtumiseen juomupullo. Nää, se just jotenkin tyhmästi. Mä laitetaan nyt tämä. Mä ostin tämmösen kans tuolta yhdestä liikkeestä, maksoi 15€ sellon sen palossa, mikä on aika jees. Otin taas SK ja mun mielestä on ihan törkeä jees. Tää on just tämmönen Slim Meal malli. Ja tää on aika jees. Tykkään vaikka oikeesti mulla tällaisia malleja on ihan jäätävästi. Jos mä nyt näytän teille, niin voi herra jestas. Okei, jos te näette niinku mun vaatteita, niin täällä on ihan jäätävästi kaulusvaatteita. Kaulus...
joskus voi olla niinku kaksi kauluspaitaa tuolla yhdessä. Kauluspaita, joo, niitä on paljon, joten näette, että aika paljon samaa, niinku, samaa lukki, just tuommoista tummaa sinistä ja mustaa ja tollaista. Et mä niinku lajittelen noin tolleen niinku hienosti, että on niinku hyvät. Mut niinku tää on kans tämä, nyt on 15 euroa. Mä olin silleen, no miksei, on takia ihan jees, ois tää vois olla vähän enemmän niinku slimmimpi tälleen ehkä. Mut no joo, se riippuu nyt vähän mistä pää kattoo. Sivusta vai edestä vai takoo vai mitä. Paha. Mut joo, kans tämmönen, mikä on aika sairaan jees, sain tollasen ja mitäs nyt sitä tässä muuta esittelis? Tää nyt vähän on tällaista, kun meillä nyt ei oikein oo niitä kenkiä, niin mä voin nyt niitä teille esittää. Ainakin sen mä voin esittää, että mä sain Samsungille tällaiset niinku herlasit, mikä on oikeesti aika jees. Mulla on justiin ne vanhat noihin S7-etke. Et se on ainoastaan niinku just siihen vanhaan malliin, niin mä voin tätä uutta Samsungin puhelinta laittaa kiinni niihin. Niin mä kysyin Sampalta, että hei, saisiko teiltä meidän lasit käyttöön? Mä haluaisin kokeilla, niin noin se, joo, totta kai, ihan sika jees kokeilija. Mun mielestä niinku noin on paljon paremmat kuin ne entiset oikeesti. Noin ihan sikavörtit ja sitten niissä mukana tulee noin sitten tämmönen ohjain, hashtag sponsoroitu, mutta ei tämä video sponsoroitu, mutta anyways niinku tämmöset kivat kamat, purkkaa ja T-paitaa ja mukia ja tämä ja nää housut oikeesti liit. Mm-hmm. You girl like it? I like it. Mä oikeesti tykkään näistä hyvän laatuiset. Tosi tyytyväistä näihin. Pitää nyt välillä vähän olla jotain rennompaa, kun mulla on noikin, mutta no nyt on vähän sportiset ja vähän kuluneet, joten näin. Ois kyllä kiva saada lisää vaatteita, kyllä pakko säästää kyllä noin kuitit ja kaikki noin tommoset. Mut joo, en mä tiedä mitä muuta mulla tässä nyt oikein onkaan, että jos tykkäsitte tästä näin, niin ehdottomasti tykätkää tästä videosta, muistakaa ehdottomasti kommentoida, mikä teidän mielestä noista oli oikeesti jees, entäs noin kengät, olis teidän mielestä kivat. Mä itse tykkään tosi paljon ja tälleen. Toivottavasti tää oli teidän mielestä kiva, koska mä en yhtään tiedä, mä en tee tällaisia videoita kauheasti, mutta olisi kiva tehdä enemmänkin, mutta tässä on enemmänkin niin kuin yhteistyössä jonkun vaateyrityksen kanssa, tehdä niiden kanssa jotain vaatejuttuja, mikä on sika jees, koska mäkin halusin tehdä omia vaatteita, koska mä nuorempana meinasin mennä semmoisen alalle, kun joku, mä en muista mikä nyt se oli, mä en nyt sano mitään, mutta kumminkin, että siellä tehdään vaatteita, suunnitellaan tälleen. Mä haluaisin kyllä oikeasti olla vaatesuunnittelija, siis koska mä tykkään vaatteista tosi paljon. No. Mä nyt jaksin teille näyttää, mutta no joo, mä näytän kumminkin. Niin tässä on kaikki mun vaatteita ja T-paita. Se on vaan T-paita oikeesti. Mä niinku järjestelen kaikki niinku omille paikoille ja hupparit ja farkut ja kaikki tommoset. Joo, tämmönen video oli tällä kertaa. Jos tykkäsitte, minkun mä selitin aluksi, niin I don't know. Mut joo, toivottavasti oli hauska ja tämmönen ihme random scope video. Joo. Mä osaan lopettaa videoita. Mut joo, se on sit moro tältä kertaa. I don't know what you